katsojat. Moi kaikki katsojat. Me ollaan Krispipojat. Kyllä. Multa tuli eilen verta nenästä ja tänään verta nenästä. Mä luulen, että ne ei tarvitse tuota tietoa. Ei niin. Joo, tuolla oli jotain. Tuolla oli tyyppi. Tää Roblox ei toimi. Kauan tässä kestää. 4 minuuttia. No niin sitten me vaihdetaan peliä. Okei. Ei kun, se latas! Sitten mennään pelaamaan Fortnite, jos ehitään. Joo, pelataan heti Fortnite. Laitetaan toi peli. Ei. Miksei? Mennään pelaamaan mun peliä. Kävivara sotaa sitten. Okei. Kävivara sotaa. Joo, ja mun avatari on hieno, kattokaa. Mulla on omia pelejäkin. Tai mennään pelaa kävivara sotaa. Tää on mun avatari. Mä oon aika pullea. Sitten kapivara sotaa. Tää on mun tekemä peli. Mun koodaama ja kaikki. Tää on paras koodaaja. En ole. Ei tässä tarvinnut edes koodin. Ei ehkä laittaa äänet pois. Oli nyt, että kuulostaa musiikkia, koska mä en halua, että meidän pitää... Super Mario. Että meidän pitää maksaa sille omistajalle 4 miljoonaa. Eikö sille vanhalle mummolle? Muistatko? Häh? Et sä muista sitä mummoa? Kuka mummo? Et sä muista? Sun pitää maksaa se mummolle se meidän 4 miljoonaa. Ei! Sä sanoit muuten, jos se tulisi siitä Pelästytään tutun videosta. Ei saa päästä siihen. Eiku ai niin se shortsi. Ja sä sanoit, että sä maksat sen 3 miljoonaa. Mä oon Luigi! Mä haluan olla Mario. Eiku Luigi on parempi. Ota pysy, älä miekka. No niin, sitten bännätään. Ei bännätä. No niin, mennään seuraavaksi. Mennään Forttiin. Ai Forttiin. Joo. Kyllä sä voit päästä siihen, niin mä pelaan Nintendo Switch. No me pelaan Switchillä. Joo, sekin on ihan aivi. Mä tuon siitä näyttää tuoksi. Ryndekin. Ihihi. Oho. Se ei voi mennä hakemaan sitä. Joona on siellä jossain. Joona! Wow. Tästä on pariket miljoonassa kiekassa ja suosikkeella. Okei, no niin. Merkata. Me saamme sitten... Ei me ehitä. Katsotaan pari videota. Katsotaan meidän video. Joo. Muuta kanavaa. Krispipojat. Ai niin, tilatkaa tämä kanava. Vaikka te katsotte tällä hetkellä sitä. Mä laitetaan muuten kuvaukseen linkki minun Roblox-käyttäjään. Eli jos sä haluatte seurata sitä Robloxissa, niin saatte. Ja Joonakin tulee pelaamaan Robloxia. Katsotaan tutun pelit. Tässä on oikein. Katsokaa se video. Katsotaan 1 minuutti sitä. Ai niin, täällä ei tule mitään. Mutta ei kannata. Heti katsojat, me ollaan kalat, ei ku Krispipojat.
Ja tervetuloa uuteen videoon. Kyllä. Ja me tehtiin varmaan minuutti sitten video juuri. Siis 3 minuuttia sitten. 4 minuuttia sitten, joo. No niin, sinne esitellään kaikki tonne alhaalta. Joo, meillä on minä olen tehnyt nämä kaikki pelit, eli Junnu. Joo, no niin. Sitten, joo, mennään katsomaan nyt tätä. Ei katsota tätä. Katsotaan. Ei katsota. No niin, ekaksi katsotaan tämä. Oi, jos sä et laittaa radiota. Ei katsota radiota. Okei, tässä on tämmöinen ovi 3D. Ei kun onks tuo jo 3D, ei 2D. Real. No niin, katsotaan, laitetaan radio. Ei kun katsotaan kursoria. No niin. Minun animaatio. Joku. Hei, katsotaan tämä animaatio. Niin. Portaali. Oho! Katsotaan nyt se radio. Minun animaationi. Joo, siitä radiosta. Ota suunnitelma. 8:39, joo, Minuutti. Niin, mutta tässä Okei, no niin. ei kuulu. Moikka! Oh. Hei! No niin, heippa! Hoi, moikka!